Roope ja olen PK-yrityskin mennyt tuonne sosiaalisomistaja. Joo, eli olin siis ajamassa juuri synnytyssairaalasta vaimoni luonta kotia ja kain kuulla tästä tapahtumasta. En aluksi uskoa tätä ja soitin vaimolle niin kertoakseni asiasta. Mitä PK-palveluita käytän? Käytän ravintolaita, ruokakauppoja, huoltoasemia, aivan kaikkia. Minä aion käyttää voittoni, aion ostaa vastasyntyneelle pojalleni loppuvuoden vaivat ja ruuvat.